Mä nyt mökötän tässä. Ja syy on se, että alkaa tuossa vuoden alussa uusi Kingi TV-sarja, missä on nämä Putouksen vanhat näyttelijät saanut uuden elämän. Ja tämmöinen tekaistu laulukilpailu ja siitä tehdään ohjelma, niin kyllä tuo idea on mun mielestä niin kuopattu jo syntyessä, että sitten jos vielä katsojat äänestää sinne, niin kyllä täytyy ihmetellä, että kuka roposa sinne laittaa, mutta tietysti jokainen tekee omat valintansa, mutta tietysti kun ajattelee, että Putous loppuu ja näyttelijöille täytyy saada jotain uutta työtä, niin kyllä tämä on katselijoiden aliarvoimista tämmöisen ohjelman tekeminen, että tämä on semmoinen tilanne, että ei tiedä itkettääkö tai naurattaako, mutta mä en aio kyllä katsoa, että siitä ei tule tän enempää video, että mä hyllytän sen jo tässä vaiheessa, kun mä katsoin ton esittelyn ja tämän videon idean. Että mä taidan luopua telkkarista kyllä kokonaan, että hyviä näyttelijöitähän nämä on, en mä sitä sano, mutta missä käsikirjoittajat? Etteikö te voisi vähän nähdä vaivaa tämmöinen semmoinen ohjelma, mikä meitä vähän kiinnostaisi enempi? Joo, eli pettymys on tässä alkavasta vuodesta. Että